rutiinilla. Nyt menee nauha. Noniin, nyt Pekka. Pikkuiset kultakalat lammessa ui. Pikkuisen kala äiti huolessa ui. Hei! Uikaa jos osaatte. Ja ne uivat ja uskotte. Hop hop, täpä hop hop, hui! Hop, hop, hui! Täpä, Hop, hop, hui! Uivat ja uskotte. Laulatteko tähän perätuotani? Minä läiskytän, minä läiskytän. Minä polskuutan, minä polskuutan. Minä hyppelen, hyppelen. Otan vähän öljyä.